Akvaariolinnan lajiesittelyssä punapääparvi. Punapääparvi on kotoperäinen Sri Lankassa, jossa sen levinneisyysalue kattaa Kelani ja Nilvala-jokien valuma-alueet. Näillä trooppisilla seuduilla sataa etenkin monsuunien aikaan runsaasti. Vuotuinen sademäärä on 2000–3000 mm. Ilman lämpötila pysyy ympäri vuoden 25–27 asteessa, joten erittäin trooppisista oloista on tämä raitapaita kotoisin. Koska lajin levinneisyysalue on kohtalaisen pieni ja paikallinen luonto kovilla ihmisen toimista, on luonnonvaraisten kalojen vienti Sri Lankasta kiellettyä. Punapääparvia on kuitenkin kasvatettu akvaariossa jo pitkään, joten lajia on tasaisesti saatavilla alan myymälöissä. Luonnossa punapääparvi suosii hiekkapohjaisia pieniä ja matalia puroja, joissa on kirkasta tai maatuvan orgaanisen aineen takia hieman ruskehtavaa vettä. Alueiden kasvillisuus on tiheää, josta syystä vesistöihin ei kulkeudu paljoakaan valoa. Vesi voi olla suhteellisen viileää, pehmeää ja hieman hapanta. Akvaariossa veden lämpötilana 22–26 astetta, pH 5,5–7,5 ja kovuus alle 15. Punapääparvi kasvaa 5–6 senttiseksi ja hyvällä hoidolla se elää 4–5 vuotta. Laji kaipaa parven, jossa on vähintään 10 kalaa. Se on vilkas uimari, altaan leveys saisi 10 kalalle olla metrin luokkaa. Akvaarion sisustuksen suhteen laji ei ole erityisen kriittinen, mutta sen väritys on parhaimmillaan, kun altaassa on runsaasti kasveja ja tumma pohjamateriaali. Pintakasvit ja juurikot ovat myös suositeltavia. Toki altaaseen tulee kaikesta kasvillisuudesta huolimatta jättää kaloille myös vapaata uimatilaa. Luonnossa lajin ruoka koostuu levistä, pienistä hyönteisistä, madoista, äyriäisistä ja muusta eläinplanktonista. Akvaariossa se on helposti ruokittava laji, jolle kelpaa yleensä kaikki tarjottu ruoka. Paras yleiskunto ja komeen väritys aikaan saadaan kuitenkin silloin, kun pienten selkärangattomien osuus ruuasta pidetään korkeana. Pakastesurviainen, vesikirput, torvimadot ja monet muut vaihtoehdot maistuvat punapääparville hyvin. Lisäksi tarjotaan laadukkaita hiutale- ja raeruokia, ja myös kasvipohjaisia ruokia on hyvä sisällyttää ravintoon. Punapääparvi on vilkas liikkumaan ja se soveltuukin samaan altaaseen monien muiden vilkkaiden keskikokoisten kalojen kanssa. Aivan kaikenlaisten kalojen kanssa laji ei kuitenkaan sovellu, sillä se saattaa nyppiä huntupyrstöisten kalojen, kuten taistelukalojen, eviä. Nuorten kalojen sukupuolia voi olla vaikea erottaa ennen kuin koiraan pää alkaa punertua. Aikuiset urokset ovat huomattavasti pienempiä, hoikempia ja värikkäämpiä kuin naaraat. Koiraiden väritys korostuu etenkin kutuaikaan, jolloin värikuvio tummenee pään ja vartalon etuosa muuttuessa punertavan violetiksi. Laji on mädinsirottelija, joka ei huolehdi jälkikasvustaan, vaan syö mätimunat ja poikaset muitta mutkitta suihinsa, jos siihen vain tarjoutuu tilaisuus. Poikasia saattaa ilmaantua seura-akvaarioonkin, mutta kontrolloidumpaan kasvatustulokseen päästään erillisen kutualtaan käytöllä. Hyväkuntoisena kalat kutevatkin kohtuullisen usein. Kutualtaaseen laitetaan joko pariskunta tai pieni ryhmä emokaloja. Pariskunnalle kutualtaaksi riittää noin 40-litrainen allas, ryhmälle allas saisi olla isompi. Kutualtaan tulee olla hämärästi valaistu ja kudun turvaksi altaan pohjalle on hyvä laittaa verkkoa, jonka alle kutu pääsee emokaloilta suojaan. Myös kutumoppia, jäävän sammalta tai muita vaihtoehtoja voidaan käyttää. Kutualtaan veden pH tulee olla lievästi hapanta, lämpötilan lähemmäksi 26 astetta. Suoratuksessa altaassa voi huolehtia ilmapumppusuoratin. Emokalat poistetaan kutualtaasta heti, kun kutu havaitaan. Poikaset kuoriutuvat päivässä parissa ja lähtevät uimaan vuorokauden kuluttua kuoriutumisesta. Aluksi poikaset syövät likoeläimiä ja artemian toukkia. Tervetuloa akvaariolinnan kuulemaan lisää!